Näin. Hyvää perjantaita teille kaikille. Ja tervetuloa tämän kertaa sen streamin pariin. Ajattelin, että teen näin. Tällä lailla. Tällä lailla teille tämän streamin intron tällä kertaa. Tänään jatketaan samoilla linjoilla niin kuin tuossa. Oliko se nyt eilen, kun striimailtiin? Eli tänään jatketaan pelillä, jota meille aloiteltiin striimissä ihan kunnolla. Ja sehän oli tosiaan tämä World's Scariest Police Chases-niminen tapaus. Ja mä uskon, että me tänään saatetaan hyvinkin päästä jo pidemmälle siinä pelissä. Me saatiin nimittäin eilen jo 4 tehtävää läpi. Ja 5 oltiin jo aloittamassa. Eli kyseinen peli ei ole kovinkaan pitkä. Jotenka voi olla hyvinkin mahdollista, että tänään peli pelataan jo läpi. Ken tietää. Ja näin voitais vähän hiljentää musiikkia. Mutta mitäs teidän päivään? Onko päivä lähtenyt hyvin käyntiin? Kello on vasta noin puoli 12, kun tässä tätä juontoa teen. Näin. Odotellaan, että tuo konsoli tuolla taustalla käynnistyisi. Ja pistetään tosta noin. Ei tätä vaan tämä toinen. Näin. Mutta kyselinkin tossa, että miten teidän päivä on mennyt, mutta siellähän ei ole vielä ainakaan tossa chattiruudussa ei näytä olevan vielä vastauksia. Jotenkaan aloitellaan tää peli. Ilaillaan tää pois alta. Yleensä vaan sille, että vedän ensin puoli tuntia ennen kuin aloitat niinku stream, ennen kuin alat tekemään mitään niinku videopelijuttuja, mutta no, päätin, että aloitetaan nyt aamusta. Aloitetaan nyt tää pois. Miettii, että tää peli on tullut vuonna 2001. Aika vanha. Se on niinku sille. Se on muuten aika myöhäisessä vaiheessa PS1:n elinkaarta. Fox Interactive. Due to the graphic nature of this game, player discretion is advised. Annetaan pyöriä tämän intron tässä hetken aikaa. Zamius. Suunnittelemassa seuraava komediamassa sketsitupivideot erilaisista stereotyyppisistä puhelinkeskusteluista. Okei. Ja muodostamaan sinullekin. Sitäkö sä nykyään teet niinku duuniksi vai? Ai samperi toi oli. Karu kohtalo tuolla autolla. Mut se yrittää silti. World's Scariest Police Chases. Kolinkani ohjaan pestiä päivätty. Okei. Okay. Oliks sulla jotain jo taustaa tuosta alalta? Että niin, millä tavalla menet sen, että onko sä käynyt niinku kouluja tuohon alalle? Mietin vaan, että tommonen 10-4, control, unit 1.
Kaikki sanoo aina, että pitää olla opiskellut alalle ennen kuin pääsee töihin. Sillä joo. Au. Tää alkoi hyvin. Oh goddammit. Tutkinto on kastu. Oo, niin että se on ihan vähän vanhempaa. Justi. Tässä löytää nyt se rikollinen tähän vai tässä välissä. Sieltä löytyy meidän. Ei vaadi tutkintoja, sepä justiinsa. Oho. Oho. Ai. Au. Tää ei hyvältä näytä mun reservaatissa tämän hetken tilanne. Au. Noniin. No mitä gosh darn it. Eihän tää alkanut taaskaan kominkaan hyvin. A three martini lunch has escalated into a boozed up joyride through a peaceful residential neighborhood. With school out and children at play, police must respond quickly to prevent a terrible tragedy from taking place. There is no room for error when innocent lives are... Joo. 10-4, control. Unit 1 is en route. Au. Tää alkoi taas laadukkaasti. Ajattelin, että tämmönen mukava rento, NS-rento autopeli voisi toimia ihan hyvin tämmösenä. Niin. Tämmösen hyvänä aloitteena tälle päivälle. Olisi mulla laadukkaampikin PS... Okei. Laadukkaampikin PS1 pelejä tuolla kirjastossa, mutta mä ajattelin, että tää vois... Tän jos pelaisi läpi alta, niin ei tulisi sitten ainakaan tähän enää tartuttua jossain vaiheessa. No niin. Gosh darn it. No niin. Pitäisikö meidän oikeasti vaan ajaa sen kylkeen? Noni.
Jaha, sinne mentiin. Come on! Noniin. No mitä täällä tapahtuu? Sinne. Mitä se täällä tekee? Perhana! Darn it! Mitäs tää? Mitäs tossa mun tehtäväannos lukee? Okei! Okay. Tuo complete stop. Eli mun pitää jotenkin se onnistu pysäyttää. Noin. Wow. Wow! Pistetäs muuten tähän vielä tuo analogi päälle. Tota onnistuuko tällä vähän tarkemmin nuo? Au! Ei onnistu ihan täysin tarkkaan nämä. No niin, se löytyy. Control, this is unit 1. We have visual of the suspect. He's exhibiting behavior consistent with a 502. Over. Unit 1, proceed with caution. Noin! Yes. Saatiin sekin alas. Yeah! Tehtävä läpi. Ja... Continue. Mitä sun kutos tehtävä, katsotaan. Mitä meillä annetaan nyt tehtäväksi? A crazed car thief starts his morning with a heavy dose of adrenaline. Pursuing a desperate criminal is always dangerous, but this high-speed pursuit is on a collision course with Monday morning traffic. Unit 1, we have a report of a stolen car heading westbound on Ashland Highway. Charlie, okay. Alpha 539, roger that control, no firearms. Haetaas toi. Digitaalimodi takas päällä. Mitä ihmettä? Ei. Ohjaan asetukset. No niin. Jaha. Gunning through heavy traffic. Charlie, Alpha
Drop 539, roger that, control. No firearm. We're on our way. Tätä sulle voisi tulla mieleen. Mitäs? Mitä meinaat? Siis tuo niin, niinkö noin tuota... Työnhaku. Työnhaun suhteen, niin tuota... En mä nyt tiiä. Ehkä ekana just semmonen yksi niistä tyypillisimmistä tommosista tuota... Niin, videota on joo. No, olisiko joku... Niin. Tämmönen niin sanottu elämänkoululainen. Ei vittu. Semmonen elämänkoululainen, joka tota... No, ei mulla kokemusta elämänkoululaisten kanssa toimimisesta, mutta niinku tiedän... Mutta noita... Joku tommonen... semmonen tyyppi, jolla on ehkä... On ehkä vähän enemmän sieltä niinku ylilaudalta ehkä oppinut kaiken niinku elämän tapansa. Niin sanottu. Sitten soittaa kuvitteellisesti. Tietenkin silleen, että... Itsellä käy mielessä sanoista... elämänkoululaisista silleen, että niin tota... lähtee pohtiin tuota niinkö... maailmaa, niin sehän... ainakin itsellä ekana tulisi mieleen, että siellä voisi olla joku... taustalla jotakin tota... Niin, että jos sen tätä työpaikkaa saa, niin joku työkkäri pistää kaikki rahahanat kiinni sun muuta. Työkkäri hillostaa perseessä ja tota... Että ei halua palata takaisin vanhempiensa luokse asumaan. Jaha. Ei halua vahvempiensa luokse takaisin asumaan ja sitten tuota... Ja... Sitten myös sekin, että niin... toinen on sitten myös se, että mikä on, voi olla vähän semmonen kauhun tilanne, on se, että tuota... Että työkkäri pakottaa jonkin semmoseen toimintaan, mikä aiheuttaa... Mikä ei oikein ole... Mikä ei oikein maistu. Oh,
Vanhaan kunnon kuntouttava työtoiminta. Voi nyt pentele. He's leaving the highway, traveling at high speeds north towards the downtown area. Roger that. Stay on his tail. Control, this is your... Darn it. Noi voi. Mut siis onhan noita. Silleen, että mahdollisesti siinä voisi olla taustalla kaikkea niin kuin alkoholismia ja mahdollisesti vaikka... jotain tämmösiä muita tämmösiä. Tai että siellä voisi olla just jotain tämmösiä niin kuin mielenterveyskuntoutujiakin. Yksi mun mielestä niin kuin, se ei ole ehkä semmoinen klassisin tapaus, että niin kuin, se semmoinen niin kuin, mielenterveyskuntoutuja. En nyt tiedä. Toki voinhan mä aina pyörähtää tommosissakin, mutta no. Vittu. Noi voi. Mitähän noita muita on? Ainakaan mitä itellä tulis mieleen vastaavia muita tapauksia, niin onhan noita. Esimerkiksi sitten taas kaiken maailman, että no se mielenterveyskuntoutuja tulisi kävisi niinku mielessä siinä mielessä, että se niinku ottaa työkkäriyhteyttä sillä, että niin että se on vähän niinku avunhuudon tarpeessa, että se oikeasti hakee apua. Se ei ole semmonen pakotettu soittamaan ja pakotettu hakee sossusta apua tai jotain vastaavaa, että se oikeesti itse. Tää onhan noita kaiken maailman tapauksia mielessä. Control. No firearms. We're on our way.
uutta en kyllä tiedä. Mulla on vähän vaikea tälleen tässä tilanteessa keskittyä tuohon ajattelemiseen. Ottaa huomioon, että mulla on tässä videopeli menossa. Eli on sitä sua, joo, mä kuuntelen sen, ei saatana. Ja just ihan tällä sekunnilla mulla on vaikea keksiä mitään. Come on! Quickly hydrate. Yep. Ai että. No niin. Uusiksi. Aha. Oho, siinä meinasi. Wow. Au. Missä se näistä? Siinä. No niin. Nesteytyksen voimalla mennään kyllä. Tää nyt ajaa reunassa, niin se... Se ei voi kusettaa minua ton... Noniin. Ei, come on! No niin. Olisin voinut pysäyttää sen tossa, mutta... Control, this is unit one. No sign of suspect. Sano suoraan. Nonni! Heti kun mä otan vilkun pois päältä, niin piipuu, piipuu, piipuu. Asiat menee vituiksi. Thank you.
Keskeltä tuli musta se auto ensimmäisen. Joo. Wow. Au. Die! Noin. Die. Noniin. Vedin kyl... Annoin sitten mennä kylkeen asti. No ei tää, tää tehtävä ei tuu kyllä päättyy hyvin, mutta no. Tää on niin... Tää on niin vaikee. Silleen, että mulla on kohta pelin puolessa välissä. Control, we have visual of the suspect. 10-4, come on! Noni. Noni, nyt sä ajat tohon. Come on! No se katosi meidän näkyvistä jo samaan tien. Uusiksi vaan. Mitenkään toi onnistuisi? Aha. Come on, ei, emme nyt aleta niinku vasta. Noin. Ottakaa huomioon, tämä peli on vuonna 2001 tullut ja tämä näyttää näin, no, PS1-standardeilla vähän sellainen aikaa niinkö. Mä en tiedä mitä tästä sanoo. Aika paljon lämää tossa. No mitä vit? Come on!
No mitä vit... Niin, mun pitäisi ajaa aina kylkeen sille autolle. Niin se ottaa eniten lämää. Mitäs tästä niinku no... Se vastaliikenteessä hetken aikaa. Wow! Ahaa, niin, no meikäläinenkin ottaa niinku... Meikäläinen ottaa taas enemmän niinku tossa... Noin. Et ensin jos ajaa niinku myötäpäin, normaalia niinku normaali kansalainen, sitten vetelee siellä, kun pääsee sinne semmoselle alueelle, että pääsee vetelee siellä vastako. Joo. Nytten kun pääsee tälle alueelle, niin pystyy vetämään vähän. No, pitäisikö hillitä kaasujolkaa? Katsotaanpa. He's leaving the highway, traveling at high speed north towards the downtown area. Roger that. Yeah. Ja tosta. Noin. Tai vähän niinku kontaktia siihen niin. No niin. Eniten rattaista mainstreamille, joo voi vittu, siis se eikö... Sitten meikäläisen viimeaikaisesti niin meikät oli Genshin Impactia, Final Fantasy 14. Joo, morjes. Ai herran tähän. Toisaalta... Kyllä se kertoo, että ihminen muuttuu vuosien varrella. Voi voi. Ja mä olin niin vitun järkkymätön tohon aikaan siitä, että en mä vittu ala mitään saatana mainstream paskaa pelaamaan streameissä, että ei saatana. Sitten mitä teen, mä vittu pelaan Pokemonit, mä pelaan niinku ihan oikeasti semi mainstreameja pelejä siinä. Gunning through heavy traffic. Charlie, Alpha 539, roger that control. No firearm. We're on our way. 3 vuotta, no joo. No kyllä se siinä ajassa on sitten ehtinyt paljonkin muuttua tuo meikäläisen. Mäkin aloitin tän urakan 2018.
2018 syksyllä alkoi niinku tää tavallaan toi Tango Chastic Adventures brändi olemaan asia. Joo, kyllä. Ja joka on muuttumassa itse tässä nyt tulevan viikon aikana. He's leaving the highway, traveling at high speed north towards the downtown area. Roger that. Stay on his tail. Aja puuhun, aja puuhun, aja puuhun siinä. Noni. Niin. Joo, tuo pakke selitteli jo. Selittikin, kun nähtiin tossa. Hänen kanssaan nähtiin tossa heinäkuun puolen väli aikoihin. Aikoihin tuolla Helsingissä. Niin. Kun siellä kävin tossa silloin siihen aikaan, niin Joo, kyllähän mä pakentiin. Oonhan mä paken tuntenut vittu 11 vuotta. Pakke ja mässiä nää. Kyllä mä en tunne. Niiden kanssa mä oon ollut jo tekemisissä jo niinkin pitkään. Ja pakkehan itse asiassa kuuntelee noita meikäläisiä radiojuttujakin yllättävän aktiivisesti. Niitäkin teen. Joo, sä oot joku 5 vuotta vaan. He's leaving the highway, traveling at high speed north towards the downtown area. Roger that. Vittu. Miten, siis musta tuntuu, että toi mun auto on vaikka peltipurkki, ei se ole mikään niinku semmonen. Yleensä noi poliisiautojen pitäisi olla pikkusen paksumpia. Mä sääriläisin, joo. Todennäköisesti. Joo, mä sääriläiset hän on mulle tuttuja tyyppejä on niinku ihan oikeesti pitkän ajan takaa. Niihin aikoihin kun ite vasta aloittelin niinku internettiuraa täällä, niin tässä on sisällöntuottajauraa, niin
Ihan kuin tutustunut heihin. Stronghold, morjensta. Voi looja, nyt tää on huono juttu. Siis toi tilanne oli niin vitun huono tuossa. He's leaving the highway, traveling at high speed north towards the downtown area. Roger that. Stay on his tail. Come on! No. Voi voi. Yritys oli ainakin hyvä. Yritys hyvä 10. Nyt vaan pitäisi yrittää saada semmonen hyvä niinku tatsi tähän hommaan. We have visual of the suspect. Noin. Sain mä sen osuman siihen. Okei. Okay. Otetaan toi analogimodi pois päältä. No nyt vittu. Yes. Kuittaa peli, mutta tarvitaan sammuttaa toi peli hetkeksi. Sitten yrittää. No niin. Jos se nyt toimisi. Ei nyt vittu. Pitääköhän mun käyttää pleikkari? Oh.
Katsotaanpa toimiko se nyt oikein. Kyllä, pelaan Pleikkari kolmosella. Ykkösen peliä. So? I'm here like, I just gonna hate. Joo. PlayStation, licensed by Sony Computer Entertainment Europe. Mut tämmönen niinku poliisi takaajopeli on kyllä jännä, jännä konsepti. Pakko sanoa. Ah, voi. Tää on huono juttu. Mä en halua ottaa tätä pursuitte. Joo, tätä. Okay, rookie. Step on it. Mä oon tän käynyt jo. Sorry, mä oon käynyt tän jo. Charlie Alpha 539. No niin. Roger that control. No firearm. We're on our way. Oh, come on! Mä nyt otan, milloin minä häviän tässä. Saatana. Mä oon vähän pissed off nyt. Mun pitäisi ostaa muuten joku ring light tohon mun webcamille. Saisi vähän paremman valoistuksen tähän. Oho, no se meni vierestä. Oi vittu. Suspect. 10-4, come in pursuit.
He's leaving the highway, traveling at high speeds north towards the downtown area. No niin. Stay on his tail. Säättää tommosia helppoja. Ja mun pitää jotenkin se saada heti tuossa alussa niin tökkäämään johonkin semmoisen seinään tai jotain vastaavaa. Että mä saan siihen helppoa kontaktia. Ajan kylkeen tai jotain. Charlie, Alpha 539, roger that control. No firearm, we're on our way. Ainahan sitä voisi pelata kiinnostavampiakin pelejä, mutta tääkin on ihan jees. Control, we have visual of the suspect. 10-4, commence Nyt sä joudut ajaa tohon niinku... Vittu kek. Kekv. Kek W. Vittu. Katsotaanpa, että kuinka pitkälle se muuten ajaa. Koska mua kiinnostaa toi tän ajokaista. Et jos mä koko ajan vaan jahtaan sitä, sitten menee niinku niinku silleen, että se ei niinku törmäile paljon. Et mä yritän nyt olla vältän törmäilemästä. We have visual of the suspect. 10-4. Noi. Tuo on se, mitä mä halusin heti alkuun.
He's leaving the highway, traveling at high speeds north towards the downtown area. Roger that. Stay on his tail. Mutta ei tätä mä en halunnut. Come on! Peli nyt! Siis eihän se edes kadonnut mun näköpiiristä. Sillä että mä tiesin mihin se menee. Mutta peli ei anna anteeksi. Perkele. Perkele. Charlie, Alpha 539, roger that control. No firearm. We're on our way. Voi vitu vittu. Siis väkivallaton lähestymistapa tässä pelissä on hyvin vaikeaa. Hyvin vaikeaa. He's leaving the highway, traveling at high speed north towards the downtown area. Roger that. Ei vittu! Control. Tää alkaa mennä jo niinku... Tää alkaa olla jo surullista. Eikö? He's leaving the highway, traveling at high speeds north towards the downtown area. Roger that. Stay on his tail. Olisikohan tää se strategia, että mä nyt vaan jahtaan sitä. Apprehend käy aikana mielessä, että pitäisi niinku jahdata siellä. Eikä olla se niinku perse. Olla koko vaan niinku
törmäilemässä siihen. Oho! Control, this is unit. Ei vittu! Unohi, että se vetää niinku tossa suoraan sitten. Apprehend on niinku, tulee ekana mieltä saavuta. Locate on niinku löydä se, sitten saavuta se. Ehkä semmonen väkivallattomampi saavutuskeino hänen tai niinku tota kiinnissaantikeino vois olla jees. Niet damage, niet damage. No niin. Au. Et nyt katoa siitä. Saatana, mikä rallikuski. Älä nyt sano! Noni.
perkele! Control. Unit 1 is out of the chase. Our car is total. Gun. Charlie, Alpha 539, roger that control. No firearms. We're on our way. No niin. He's leaving the highway, traveling at high speed north towards the downtown area. Roger that. Stay on his tail. Come on! Tää joo mut ihan perseeseen ton kans. Ei niinkö yhtään osunut siihen oikeaan paikkaan. Charlie, Alpha 539, roger that control. No firearms, we're on our way. He's leaving the highway, traveling at high speeds north towards the downtown area. Roger that. Stay on his tail. No niin. No niin. Ja nyt tämä puistoalue sitten. Täällä se ei voi pölhöillä noin paljon. Oho. Tossakin. Joo, hyvä paikka käytetty tuohon. Vähän tölvää tuossa jossakin kohtaa. Siinä. Se tölväs seuraavan kerran. Siinä. Olisi ollut hyvä paikka pysäyttää tässä, mutta eipä siihen. Mikä on onnistunut?
No vittu! Mä paiskun aina sitä niinku sillä lailla, että se yrittää ensin minua niinku... Tai tarjoan sille meikäläisen nenääni. Aha. Control, we have visual of the suspect. 10-4, commence pursuit. Okei. Oi. Niin, ei tuliaseita ei saanut käyttää. Mitenkään tää onnistuisi? Olisiko teillä mitään ehdotuksia? Muita kuin se, että mun pitää vaan törmäillä ja löytää oikeat kohdat, missä se saa paljon lämää. He's leaving the highway, traveling at high speeds north towards the downtown area. Roger that. Stay on his tail. Noi. Tommosia mun pitää päästä tekemään. Huvittaa kuinka noi, niinku, noi kaikki noi, niinku, nää kaupungin tyypit täällä on sille. Joo, tää on ihan normaali arkipäivää meillä. Ei vitu vittu! Mm.
No mitä helvettiä! Kohta on ihan peliä, mä otan joku toisen. Joku tota, varmaan joku PS3-pelin täältä. Kun nyt näitä on tässä. Kun tää, toi konsoli on mulla tossa hollilla, niin miksi en pelas kolmosella jotain? No mitä helvettiä? Missä se kakkosradalla? Noi! He's leaving the highway, traveling at high speeds north towards the downtown area. Roger that. Stay on his tail. Se vetää tohon nyt tossa. Ei vetänyt. Tää on kyllä nyt niin ree peli kyllä, että huhhuh. Pinkunaurua. Vielä kerran. Sitten on vähän peliä. Oikeesti alkaa mennä jo niinku tunteisiin. Silleen, että mä oon ollut vittu jumissa oikein tunnin tästä tehtävässä. Mä oon silleen, mitä vittua mun tästä ihan. Harmittaa suuresti, siis sanotaan näin. Noin. Päästi aika hyvinkin saatiin tota. Mitä vitun paskaa toi nyt oli?
Come on! Kehityksen ääni, kehityksen ääni. Noin. Mitä? Noni. Mä luovutan, mä vaihan peliä. Mä luovutan. Kysymys kuuluu, mitä te haluatte, että mä pelaan? Mulla on tuolla muutamia pelejä.
Eli. Mä otin tosta vähän Pinon PS3-pelejä, mitä voisi mahdollisesti... Mistä voisitte mahdollisesti valita, minkä te haluaisitte nähdä. Täällä olisi tuota... Muun muassa täällä olisi tuota... EA:n sporttipeli nimeltä Fight Night Champion. Nyrkkeilypeli. Sitten olisi tämmönen kuin Fairy Tail Fights. Marvel Ultimate Alliance. Ja Armored Core Femma. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, PvE 13. Punapuoliset Armored Core Hype. Hyvin mahdollista, että voitaisiin kokeilla Armored Corea. Ai niin joo. Ja onhan mulla pari muutakin tuolla. Hetkonen. Kaivelin vähän kaappeja, niin sieltä löytyi lisää. Ja löytyi hyllystä lisääkin vielä. Siellä olisi muun muassa tällainen peli kuin Dead to Rights Retribution. Tämä on jatko-osa. Sitten olisi tällainen räiskintäpeli kuin The Club. Sitten olisi vähän mättöpelejä, sieltä täällä olisi Blast Blue Continuum Shift. Dead or Alive 5. Sitten olisi tällainen roolipeli kuin roolipeli nimeltään Star Ocean The Last Hope. Ja sitten olisi Disgaea. Disgaea 4. A Promise Unforgotten. Kyllä. Eli sellaisekin löytyisi. Mikä kiinnostaa? Mennäänkö me sillä Armored Corella vai mennäänkö VVE:llä vai... Mitä te haluatte nähdä? Ottakaa huomioon, että tässä on vasta pieni osa mun Pleikkari 3 kokoelmasta. Hmm.
Olisiko se vaikka tuo... Otetaan. Mä oon tänään semmosella tuulella, että nyt otetaan vähän... Pelataan jotain semmoista, mitä mä en pitkä aikaan pelannut. Armored Core, haluatko ottaa? Meikäläisen fiilikset on jossain muualla. Dead or Alive Vitosta. Ydis femmassa meikäläisillä fiilikset tällä kertaa. Se varmaan käy teille ihan hyvin. Mä oon sitten paska tappelupeleissä, eli Monopolo tietäkin, että mä oon aika paska. Jiggle physicsit kyllä. Yes, yes. Noni. Casual, joo. Story. Start. Vaihdetaan muuten tuota otsikkoa toi. Ydis. Monopolo ei olekaan. Siellä ei ollutkaan Munapolo vielä seurannut. Ei ku ei ollut tota siihen introon kumminkaan. Vois kyllä ihan hyvin sopiakin kyllä, että niin, lähdetään miettimään. What they say about you is true. You're not half bad. Can you beat me though? That's the real question. Guess we're gonna find out. No niin. And 5 punches. Get ready, fight. Noin. Mut joo, tarkoitus olisi myös tässä jossain vaiheessa tota... Ois kyllä vaihtaa tota niin... nuo followit ja kaikki. Mitä? Mikä tää on tää niinku sotilasjuoni tässä? Can't fucking know. I don't fucking know.
That is concerning, but no such report has reached me yet. Like hell it doesn't. That's not something any normal person could pull off. He had to be involved with Dorn. Well, at least you came back. We are all very grateful about that. In any case, Doetek has no involvement. At least not yet. Do you understand? Mm-hmm. Or were you hoping for something else? En tiedä. Ai niin, ja nyt kun pelataan tappelupelejä, niin vois vähän varmaan siirtää tätä meikäläiseen. Is that right? Whatever. By the way, is that girl your messenger now? Elena. Tell me. Where is my clone? Where is Alpha? Kasumi. Where is she? Tell me, I beg you. Pitäisikö mä laittaa japanilaista ääninäyttelyä tähän? I need to find her and put an end to this. I honestly do not know. Alpha 152 was Doetek's ultimate combat life form. A one-of-a-kind asset. Do not worry. She will be found. I promise, Kasumi. You know, dear, we still have some time before we reach the dock. Try to get some rest. Donovan, what are you planning now? Nee. Vittu tää mun biisi täs taustalla. Set me up. Oh, don't worry about it. I'm sure she's done with all her experiments. Can you believe it's already been 2 years? It was nuts! The mighty ninja assault on Doetek headquarters? The raging gun battle? The 3,000-foot-high tri-tower going up in flames? Doetek. Yeah, now that Elena's taking the place over, it's back in business. You know, I've actually been doing some work for them, and they've really turned over a new leaf. Oh, ho-ho! We have arrived! Missä vaiheessa me päästään tappelemaan? Taas. Tää niinku... Damn, she's getting rusty. Must be the sea air. Yo, what the hell were you thinking, Bass? Seriously, why'd you bring your hog with you out here in the middle of the ocean, man? I mean, it ain't gonna do you any good here, is it? Hey, what do you mean it won't do me any good out here? Now apologize for insulting my baby! Yeah. Give me all you got! What a pain. Okay. Fight!
Noi. Noni. Päästiin tappelemaan hetkeksi. Ja nyt katsotaan 10 minuuttia kutskeneen taas. Nice workout, huh? I'd say we earned ourselves a stiff drink, right, Bass? I sure am beat. Ei tästä voi mitään tulla tuota muuta kuin hämmennyksiä. Kasumi. Hayate. It's certainly been a while. What an honor this is. The 18th master of the Mugen Tenshin Ninja Clan. Hetkonen. Helenalla on sama ääninäyttelijä kuin tolla. Listen to me. There's something Silvia Kristallilla. The whereabouts of Alpha 152 are still unknown. It's quite dangerous for Kasumi to be on her own. Kasumi. This concerns our whole clan. You shouldn't bear this burden alone. No, brother. This is my fight, and no one else's! Noni. Jaa. Eli. Kasumi. Kasumi. Okei. Okay. Kasumi? I'm looking for Alpha 152. But I bet you already know. Whatever do you mean? Lisa. Mitäs? Tappeluhommia. Okei. Noin. Jaha. Noin. Kaatui ihan se. Winner. Noni. Eteenpäin. Hyvä, kun nää matsit tekee sitä montaa sekuntia ja sitten näin. Noni, Ayane. Ayane. I don't want to fight you, but I must. Jiggle jiggle. Okei. Ai jaa. Noi. Winner. Mä haen vaan tässä näitä kaikkia achievementteja mitä eli. Eikö noita trofeja vaan.
samalla. Why are you following me? Pretty sneaky, ninja. I'm looking for something. What would that be? Noni. Ready to face your fate. Payman. I am ready. Noni. Noin. Se meni nopeasti. Seuraava. Oh, Ajane. Okei. Okay. Hetkonen. Suit. Okay. Ajane. Oi voi. Katsotaas mitä tästä tapahtuu. Joo. Ajane, it's up to you. Sir. Ei vittu mihin oli. Ei mitenkään eeppinen, vaan toi näytti just semmoselta. Tosi hämmentävältä. For my sake and yours. By the way, you and your associates wouldn't be interested in entering a tournament, would you? Tournament? It's for publicity. Doitech has a new leader, a new direction, which we need to announce to the world. So, I'm holding the fifth dead or alive tournament, just as my father would have done. Dead or alive, not interested. Okay. Oho. Told me. Okay. Aha. No niin. Oh yeah. No. Don't make me
ready. Oh, come on, it's fine. Watch. Let me handle this. Red one. Little lady, you come here by yourself? Get away from me. Hey, Brad, lay off of her, will ya? I can show you a good time, baby. Oh. Elliot. Sorry, Ayane. Nice bluff. You've been improving. Sure have. Actually, I'm entering the tournament. Hey, are you gonna be there too? We'll see. I challenge you. Let's see how strong you are. That's that alone. Aha. Aha. Noin. You know, you're supposed to watch your opponent when you fight. Katsotaan miten tää tuota menee. Kuinka pitkään päästään pelaamaan tänään. Hold it. Stop right there, little girl. What are you doing? Let me through. Noni. Bayman. Get ready, fight. Oho. Aha. Moro. Ai saatana. Huono homma. Hävitti. Eka matsi mikä me hävitti. Oh no. Okei. Unohtu toi. Muuttuva ympäristö tässä tuota Dead or Alive -peleissä. Wall of Steel. Match is decided. Oi. So annoying. Why does everyone keep getting in my way? Okei. Okay. Kokoro. No niin. EOA 5 tournament announcement.
Kokoro. Elena Douglas. Oho, upsis. Oi vittu. Oh dear, this is terrible. Tokyo is really scary. What the hell are you thinking? You're gonna get yourself killed. Wait, Kokoro. Kokoro, is that you? What are you doing You're here? The one who ran into me. Now apologize. Noni. Standing throw. Noin. Noin. Oho. Ja sieltä tulee. Oi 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 oi. Ja noin. Whee! Kokoro, is your mother? I mean, Miyako okay? Is she here with you in Tokyo? Yes, she's here. She's come to meet with somebody very important, she said. Something to do with her work. Voi voi. Voi voi. Joo. Katsotaan, mitä tästä tulee, kun mä yritän tässä keksiä jotain höpöteltävää tämän matsin aikana. Tämä on ollut vähän... Voin ette kuvitella, että on varmaan vähän vaikeaa. Jan Lee. Boom. Vittu. Oops. What'd you do that for? All right. Let's do this. Don't get too worked up. Hmm. Get ready, fight. Oho. Oho. Noin. Aijaa. You lose. Noni. Ensimmäinen. Noin. Aha. Aha. Frameit vittu nyt.
Ready, fight! Aha. Mitä vit? Jumalauta. Low block niinku. Mitäs onnistuu toi low blocki, mutta ei nyt oikein lähe. No mitä vitun paskaa tää nyt on? No mä en saa sitä nyt. Mä en saa tuota bonus challengea nyt valmiiksi, mut no. Mä en osaa low blockkaa kunnolla. Noni. Noin. Sorry. Oi voi, pitää käydä toi. Toi matsi kyllä läpi jossain vaiheessa. Uudemman kerran. Nonni. Noni. Aki. Viton Virtua Fighter vitosesta. Eikö Virtua Fighter, voi saatan. No äänet ei edes sovi tähän peliin. Okei. Let us begin. Get ready, fight. Okei, mitä se... Mitä sekin sano? Okei. Aha. Aivan liian vaikee. Ja kun tossa pitää vielä lukeekin tot vastustajaa, niin... Get
No niin, ei voi mitään. Aivan liian vaikeita tehtäviä osa noista, niin ei voi mennä. That was my body, Chuan. What'd you think of it? 10 years, huh? Time sure does fly. Mhm. Zack. Akira. Maiko. I'm back in 10 years. Mila. Akira Yuki. Champ. Katsotaan vielä tämä. Mila. Niin joo, me pelattiinkin tällä hetkellä. Thanks. Tai kiitos. Joko en tiedä, että onko siellä suomalainen vai ulkomaalainen. Thanks, coach. Hey, you did good today. Hit the showers. See you tomorrow. Okay. Hey, champ. You're entering the tournament, right? I'll root for you. Thanks, but don't call me champ. Don't want to jinx it. You'll beat all of them. Good luck. Well, don't know about all of them, but I'll get at least one. Oho. Monka tos. Ei ihan. Melkein. Oh man, I left this thing on again. You getting a fight, huh? Okay. Oh, you mean this? Pretty girls shouldn't fight. Well, guess I can't really talk, can I? Now, what'll I have? Caramel shake. You're Miss Armstrong, aren't you? You recognize me? I have a show tonight. Oh my god! Bass Armstrong is your father, isn't he? Well, yeah. Oh boy. Guess my dad still got it. If kids like you are fans. I've been a fan ever since I can remember. You don't look like a wrestler. MMA, right? Yeah. You're all right, kid. Hey, I'm empty. Give me another drink. Coming. If you're serious about entering, maybe I could help you get ready, do a little sparring with you. Wait, you do that? That'd be awesome! Actually sparring with the Bass Armstrong's daughter? I'll get ready right now! Damn, boy. Hey, boss! I'm gonna have to leave early today! Listen, you better not disappoint me. Oh. Yeah, I'm here to fight.
Okay. Deck roll. Oh yeah. Ai saatana. No niin. Ai saatana. Okei, okay, tech roll olikin toi. Tommonen ding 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 ding. No niin, sieltä tulee toinen matsi perä. Rising kick. Raisinkin tehdä. Hardua. Okei. Oh, oh fuck. Mitä vittua nyt? Mä yritän opetella tun... Okei. Eli ympyrä on niinku... Joo. Rising kick. Okei. Okay. Jaha. No nyt on kyllä vähän huono. Noniin, ei voi mitään. Ei saa tuota bonustehtävää valmiiksi.
in here? Who do you think you are? Perfect. Time for a little tag team. Time for some that tag team action, eh? Dallas Wells' boys. Get ready, fight. Eli tässä tapauksessa T tarkoitti. Okei. No niin. No niin, meni. Oh. No niin. Seuraava. Katotaas. First tag team. No niin, mahtavaa. Oi voi. I'm not gonna lose. I have to fight. I'll fight him, and I'll beat him. Bass Armstrong. Bass. Champ. Tina. Mut joo, kello alkaa olla sen verran, että mä voisin varmaan pikkuhiljaa alkaa pistää striimiä pakettiin. 2,5 tuntia on suhteellisen paljon kumminkin. Mut joo. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos kaunis kuuluu teille. Se teille katsojille. Kenties huomenna tai torstaina, kun saadaan toi uusi layoutti, niin mä voisin striimailla. Katsellaan, että minkä näköinen se on. Mutta hei, teille kaikille ihanille ihmisille siellä ruudun toisella puolella. Hyvää päivänjatkoa. Ja moi moi. Moi.